Hirsovitsilla toistaiseksi alkukauden saldona. Hotakainen. Hotakainen kiekko viivaa, ei saa kuitenkaan kokenut luoma pidettyä. Näin tulee Tarkki pitkälle. Ulosuutta sitten! Tarkki pistää vapaan paikan Bluesille ja Ville Korhonen laukoo kotijoukkueen 1-0 johtoon. Harvinainen virhe tulee Tuomas Tarkille, joka nimenomaan on tunnettu siitä, että pystyy aktiivisesti osallistumaan mailla pelillään ottelun tapahtumiin, mutta tällä kertaa tulee sitten Tarkille vähän sitten hazardia ja sen Ville Korhonen käyttää hyväkseen. Ottelu on pelattu 9-0-6, kun Korhonen tekee jo tämän kauden neljännen maalinsa. Suora laukaus Kaltevalta, ohi maali menee Tuppurainen. Blues meinaa päästä väliin, mutta Kemiläinen nousee hyvin sieltä. Kemiläinen laukoo, paluukiekko ja peli on 1-1. Anssi Löfman on paikalla, joten jyväskyläläisten ylivoima tuottaa tulosta. Se on Jypin tämän kauden viides ylivoimamaali ja Anssi Löfmanille kauden ensimmäinen osuma. Jyp tasoittaa 1-1. Toista erää pelattu 7-18. Anssi Löfman perusteella nuo taklaukset ovat puhtaita. Sitten puolustuskulmauksessa Pilma ja Hietanen Jypiltä. Kantola puolestaan kotijoukkueelta ja rangaistus on tulossa, kun sinne on nyt sitten loukkaa Bluesin pelaajista Kantola itseään Tarkin vierellä. Joten 2-minuuttinen on tulossa. Itse asiassa lentää nyt ulos tästä ottelusta. Näin näyttää Stefan Fonselius. Todella typerä temppu Miika Lahdelta. Vielä uudelleen tässä siis. Kyllä se, ei tuota kyllä nyt voi oikein millään ymmärtää. Hirsovitse levittää jälleen Somervuorelle. Nyt vapautuu Nenonen jäähyaitiosta. Rantakari laukaa! Kiekko muuttaa suuntaan ja menee Tuomas Tarkin selän taakse. Joten sieltä tulee ja Rantakari tuuletuksesta näkyy, että tekee namiskuukkelia tämä. Blues menee 2-1 johtoon samaan aikaan, kun sieltä vapautuu Nenonen Jypiltä jäähyaitiosta. Rantakari laukoo ja kiekko kimpoilee Jypin maaliin. Kanninen iskee kiinni häneen. Jonkman ja Sailio saa puolestaan työnnettyä Jonkmanin jääpintaan. Ja Jonkman jää sinne hetkeksi nyt myöskin. Ja sitten on Liivik laitaa vasten ja tunteet myöskin hieman kuumenevat. Tilanteen jälkeen edelleen sinne menee Jonkman Liivikia vastaan, että tämä olisi ihan mielenkiintoista nähdä. Nolan Jonkman on toista sataa kertaa NHL-urallaan hanskat pudottanut, mutta hän ei pudota, vaan Daryl Boyce ja Jari Sailio löytävät toisensa. Ja heidän tanssi saadaan tähän. Ja kätisyydet on totta kai mietitty. Siinä on Kemiläinen nätti sen vasemmalla puolella, mutta Hirsovits pärjää aloituksessa sillä tavoin, että sekunteja kuluu. Hirsovits ja kyllä Blues tästä voiton nappaa. Näin se kaataa Jypin maaliin 2-1 tasaisessa ja jännittävässä tiistai-illan koitoksessa ja maistuu Bluesille tämä 3